yhtenä iltana inspiraatio vihdoin iski ja tartuin tähän projektiin, jota olin miettinyt jo pitkään. Samalla kun perkasin tätä vinyyliä, tuli pohtineeksi niin kuin tuikettimen suuntaa. Viime aikoina verkkokaupassa on ollut hiljasta ja se on saanut mut miettimään vähän asioita, ja kun kilpailu on kovaa ja välillä tuntuu, että tee asioita, joka kaikki muutkin tekee, mutta haluaisin just löytää se oma jutu, mikä olisi sitä käsin tehtyä ja aitoa juuri niin kuin minun tyylistä. Siksi ehkä nyt on tämmönen vähän testailuvaihe, että mä kokeilen kaikkea uutta. Mä huomaan, että mä haluaisin ommella enemmän ompelukoneella juttuja, niin ehkä se siinä on, miksi niitä on nyt tullut kokeiltua, mutta ehkä mä haen tässä itseäni yrittäjänä ja käsityöläisenä vähän samalla. Se tulo vaatii kärsivällisyyttä ja aivan kuten tässä tää vinyylin perkaaminenkin vaati. Mutta kiitos kun kuljette mukana tässä etsimisen ja tutkiskelun matkassa, että seuraavaksi näettekin, mitä tästä projektista tuli.